Video 32 osa 1. Miten maalasin tämän metsäauringon laskun aikaan? Olen maalausta akryylivärikpulloissa. Käytän valkoista ja keltaista akryylimaalia. En huuhtele minun sivellin veteen. Ensin maalaan kirkkaan keltainen kankaalle. Kirkkaan keltainen edustaa auringon valoa. En sekoita, magentaväri on valkoinen. Maalaan kirkas magenta noin keltainen. Olen sekoitus värejä kankaalle. Tämä opetus jatkuu osa 2.